No niin, täällä sitten ollaan Kuusamossa. No niin, nyt ollaan täällä salaisessa lokaatiossa ja täällä on paistumassa muurikkalätty. Kuusamon Prismalla autolaturiin. Ja tässäkään ei ole mitään kummempaa dramatiikkaa, mutta yksi niksi on latauksissa Eniakin kanssa APC-latauksia, niin mä näytän sen kohta. Mä oon niin nolo. No niin, nyt se kuulkaa koitti se kauan odotettu hetki. Me lähdetään Kuusamosta leville. Tämä oli tämä ensimmäinen siirtymä jo ihan kiva. Pääsee tänne pohjoiseen, mutta nyt alkaa olemaan enemmän sitä fiilistä, kun nyt lähdetään leville ja eka stoppi on Rovaniemen Ionity. Käytetään nyt tässä tätä Skodan navia. Ionity. Rova. Pum. Ja tosta pum. Ja tosta pum. Tosta tietenkin voinut äänelläkin varmaan ohjata, mutta se nyt meni tälleen manuaalisesti. 188 kilometriä ja puolitoista tuntia tai vähän allekin, eikö mitä tosta tulee? Niin ollaan perillä. Let's go! Mites tosiaan kun mä tykkään ajella ilman kenkiä myöskin talvella, niin onko siellä katsojissa kukaan toinen, joka tykkää ajella niin tällä tavalla ilman kenkiä? Mun mielestä se on kivaa, kun on tälleen välitön yhteys tämän auton kanssa ja tuntee nuo polkimet ja kuinka se auto reagoi, niin mukavaa ja ilman kenkiä. Ei tosi puheessa, ootteko te kattonut Discoverilta Wheeler Dealeria ja siinä Mike ja Eddie ostivat Amerikan jaksossa jonkun pikku Hondan, pienikulutuksisen Hondan, ja siinä se Mike kävi sitten jossain tämmöisessä Hypermiler koulutuksessa, eli koulutuksessa, jossa hän mukaan oppi ajamaan pienellä kulutuksella sillä autolla, ja siinä se Mike kertoi, että nämä kovimmat Hypermilerit ajaa ilman kenkiä. Tuossa aikaisemmin puhelin tuosta Eniakin ajettavuudesta ja unohdinpa mainita siinä tämän alustan. Jos on sellaisia vähän isompia töyssyjä, erityisesti ehkä sellaisia pyöreitä tai sitten semmoisia terävämpiä töyssyjä, vaikka joku koroke suojatien kohdalla tai muuta, niin tää alusta silleen tykkää vähän tälleen niin kuin vaappua. Eli tää on vähän silleen niin kuin sellaisissa töyssyissä, niin tää alusta on sellainen löysä ja se on vähän jännä että miten se sellainen on, koska sitten kuitenkin tällainen niin kuin normaaliajossa ja tasaisella, niin tää alusta tuntuu kuitenkin ihan hyvältä. Pikkusen tää niinku pompottaa. Pum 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 pum. Eli se on se efekti vähän niinku jossakin vanhoissa jenkkiautoissa, kun se alusta humpaa. Eli kun sä ajat johonkin auton parkkiin, niin se jää auto vähäksi aikaa vielä tälleen huojumaan. Niin tässä on vähän sellaista samanlaista efektiä tässä RS:n alustassa. On ajellut sellaisella, se oli L-Rock, jossa oli tää DCC-alusta, eli tällainen jäykkyys säädettävä alusta ja se oli parempi alusta kyllä, eli se meni töyssyissä paljon nätimmin. Se ei tälleen niin kuin vaappunut se auto sen töyssyn jälkeen vielä hetken aikaa. Ja tähänkin ne olisi toki saanut tähän RS:ään sen TCC-alustan, mutta mulla loppui pelimerkit kesken. Ohjauksesta. Tää Eniakin ohjaus, tai oikeastaan RS:n ohjaus, niin on mun mielestä ihan silleen hyvä. Ehkä vähän tunnoton. Mä toivoisin itse ehkä vähän terävämpää ohjausta. Ja mä tykkään täältä säätää ajomoodeista tuon individual moodin, eli sinne individuaaliin mä oon säätänyt
sporttiohjauksen, eli kaikista herkimmän ohjauksen, ja sitten kaasuvaste on myöskin kaikista herkimmällä. Ja tää on mun mielestä ihan hyvä kombo tälle matkaajossa. Ja miksi mä käytän individual-asetusta on se, että verrattuna tuohon sporttiasetukseen, niin individual-asetus, se muistaa rekuperoinnin. Eli jos sulla rekuperointi ei ole päällä, eli tarkoittaa sitä, että kun sä nostat kaasun, niin kerääkö se silloin energiaa talteen vai rullaako tämä auto vapaasti? Niin individual-asennossa se muistaa sen viimeisimmän asetuksen, eli mä tykkään matkaajossa, että auto rullaa. Ja sen takia individual-asetus on, että se rullaa aina auto, kun mä nostan kaasun. Sporttiasennossa se ei muista sitä asetusta, eli jos mä laitan sen rekuperoinnin nollaan, eli auto ei lataa akkua, ja sitten kun mä laitan tämän travel assistentin päälle, että auto ajaa niin kuin itse, ja sitten jos tulee tilanne, että mä otan sen pois päältä sen travel assistentin, niin se rekuperointi on taas sitten päällä. Eli se pitää ottaa joka kerta sekin pois, että auto rullaa silleen niin kuin mä haluan, että se rullaa. Pitkä selitys, mutta toivottavasti saitte kiinni. Eniaqissa on tässä ratin takana tällaiset vähän niin kuin olisi vaihdeläpyskät. Eli täällä näkyy plussa ja täällä toisella puolella näkyy miinus. Ja mitä näistä oikein niin kuin tapahtuu? Eihän niin kuin sähköautossahan ei ole vaihteita mitä vaihella, ainakaan näissä nykyisissä sähköautoissa. Katsotaan onko tulevaisuudessakaan. Mutta mitä näistä tapahtuu on se, että sähköautothan kerää energiaa jarrutuksissa. Tai jos sä haluat, niin sähköautot kerää energiaa, eli lataa akkua, myöskin silloin, kun sä nostat jalan kaasulta. Ja näillä painikkeilla sä voit säätää sen energian talteenoton, eli puhutaan tämmöisestä kuin rekuperointi, niin sä voit säätää sen energian talteenoton tasoa. Tässä menee tää logiikka silleen vähän hassusti, eli miinuksella rekuperointi kasvaa, eli auto hidastaa, ja sitten plussalla rekuperointi heikkenee, eli auto rullaa taas sitten vapaammin. Eli esimerkkinä ajelet jossain vaikka pitkään alamäkeen, niin sä voit näillä nappeilla säätää, että kuinka se rullaa sitä alamäkkeä myöden. Tällä rekuperoinnilla niin mä oon ajellut tällä Eniaqilla ja siellä edellisellä Eniaqilla joku 50 000 kilometriä yhteensä, ja en mä kyllä tiedä, ei tällä rekuperoinnilla kyllä niin kuin kuuhun asti mennä, eli mä en kyllä tykkää energiaa kerätä talteen, eli mä tykkään matkaa, jossa aina rullata kyllä niin vaan kuin mahdollista. Se on silleen helpompaa, jouhevampaa ja mukavampaa vaan rullata menemään rennosti. Ja sitten taas kun mennään tuolla kaupungissa 60 alueella ja näin, niin siellä vähän tilanne eri siellä mä tykkään joissain tilanteissa käyttää tällaista aika korkeata rekuperointia, eli aina kun mä nostan jalan kaasulta, niin se auto sitten hiastaa niin kuin itse. Et mun ei tarvii kaupunkiolosuhteessa itsellä niin kuin jarrua erikseen painilla juurikaan. Se mikä näissä Eniaqeissa harmittaa on se, että näissä ei ole tätä yhden polkimen ajoa, niin kuin vaikka Teslassa on one pedal drive. Eli Teslahan pysähtyy kokonaan ihan stoppiin, jos niin kuin jalan nostaa kaasulta, mutta nämä Eniaqit ei pysähy. Ne jää pikkusen rullaamaan, vaikka jalan nostaa kokonaan kaasulta. Ja tämä on ehkä sellainen ominaisuus, mitä mä olisin näihin Eniaqeihin kaivannut. Mutta nimenomaan vaan kaupunkiolosuhteisiin, että isolla tiellä mä tykkään rullata menemään. Nyt on tullut Eniaqeista ja Elrokeista niin uudet mallit, eli nämä vuosimallit 27. Niin niissä on ensinnäkin uusi tämä käyttöjärjestelmä, mutta niissä on uutta myöskin esimerkiksi se, että niihin tulee tämä yhden polkimen ajo. Ja onpas makea lähteä kokeilemaan jossain kohtaa, kunhan saadaan autoa testiin, että miltä se tuntuu Eniaqilla ajella yhden polkimen ajoa käyttäen. Kohta ollaan tuossa Posiolla ja pakko vähän mainostaa. Mähän on Posiolta alun perin kotoisin. Posio on omia poikia. Tästä on vielä muutama kilometri tuohon keskustaan. Tulipa mieleen tästä Posiosta. En muista missä se keskustelu oli. Saattoi olla Facebookissa jossain uutisen kommenteissa tai jossain muualla, eikä sen väliä. Mutta se kommentti oli hyvin hämmentävä, koska se itse keskustelu liittyi Posioon.
niin joku kehtasi kommentoida sillä tavalla, että Posiossa on se hyvä puoli, että siitä on helppo ajaa ohi. Kehtasi tällä tavalla kommentoida. Onhan täällä Posiolla, tästä on kieltämättä helppo ajaa ohi tai läpi niin sanotusti, mutta onhan täällä kaikkea kivaa. Täällä on Korouomaa, täällä on Livo, mahtavat uimarannat, tällainen legendaarinen lausahdus, aivan kuin ulkomailla olisi, mutta Livo on kyllä just sellainen paikka. Ja täällä on muutenkin hienoja järviä, hienoja lampia, hienoja rantoja. Täällä on torielämää kesällä ja kaikkea tällaista, niin tulkaan käymään, kuulkaa Posiolla. Näin me täältä saavuttiin tänne Posiolle, eli Boston Bruins, Rovaniemi 135. Tuossa oikealla ei näy kuvassa, mutta oikealla on koulu, yläaste. Siellä tuli vietettyä upeita hetkiä. Sitten saavutaan tänne K-Marketille. Tuossa oli muuten K-Marketin vieressä Pyrintö. Siellä oli diskoja meidän yläasteaikana. Sitten tässä on hotelliravintola Posio. Oliko peräti muuan Kimi Räikkönenkin siellä joskus pyörähtänyt, jos en ihan väärin muista. Mutta paljonhan täällä Posiollakin on liikkeitä lopettanut ja näin, mutta ei täällä ainakaan vielä samalla tavalla kuin Kuusamossa, niin ei ole vielä mitään rakennuksia purettu. Oikealla on kirjasto, siellä nuorempana paljon hengailtiin. Tuossa oli posti, mutta ei ole näköjään enää. Eikö on siinä joku postilaitos. Ja tässä oikealla näkyy joku tällainen uusi. Olikohan tämä viime vai toissa kesänä tänne tullut. Ihan hieno kioski kautta kahvila lienee. Sitten saavummekin tänne jo säästötalolle. Ja jos on sähköautolla liikenteessä, niin tänne S-Markettiin kannatti ajella. Täällä muistaakseni on APC-lataus niin konkia. Siellähän on Polestar 4 upeasti laturissa lötköttää. Tästä kun ajellaan sitten, täällä on tori, mä en muista onko tää nyt sitten pikkutori vai iso tori vai ylätori vai alatori. Eikä se väliä, mutta tori kuitenkin. Ja täällä pidetään markkinoita, muun muassa kuuluisat Posion muikkumarkkinat. Täällä on kunnon öhinät aina kesäisin. Ja sitten jatkot on Posio hotellissa ja tällainen on Posio. Tervetuloa käymään. Nyt saavutaan tänne Peräposiolle ja tuolla netissä liikkuu huhuja, että tänne Peräposiolle tullaan kalastamaan haukia ihan Turusta asti. Pitääkö paikkansa? Tästä kun katsotaan nyt tonne oikealle, niin tuosta on Morottaja ja Jumiskon risteys ja siitä mennään Lehtiniemen kylään sellainen 10 kilometriä ja sieltä mä oon tarkemmin ottaen kotoisin. Posion kunnasta ja Lehtiniemen kylästä. Nyt ollaan Pernussa ja tosta pääsis Korouomaan. Siellä on tosi makeat maisemat, uoma tai kanjoni tai rotko täällä Posiolla ja siellä on kesäaikaan jopa jäätä. Mä en tiedä onko siellä ihan peräti ympäri vuoden jäätä, mutta ainakin jonkin aikaa pitkälle kesään niin siellä on jäätä ja saattaa päästä vaikka jääkiipeilemään. En ole käynyt Korouomassa moneen vuoteen, varmaan 20 vuoteen, mutta olisi kiva kyllä joskus päästä käymään. Lähestytään tässä Auttia, koska Auttiin joku 20 kilometriä. Paikalliset natiivit toki tietää missä me tässä ajellaan. Niin tulipa mieleen, isävainaa oli kova hirvimies ja täällä jossain huudeilla niin se metästi yhden hirven ja sillä tapaa, että se oli ensin jäljestänyt sen hirven, päässyt niin kuin lähemmäs sitä koko ajan ja viimeiset, en tiedä matkaa sanoa, mutta viimeiset vaikka 100 metriä tai jotakin tällaista, niin oli ottanut kengät pois, oli mennyt pelkästään villasukat jalassa siellä lumessa, että se hirvi ei kuule, että täältä sitä niin kuin tullaan. Ja oli ampunut se hirveän sitten siihen paikkaan. Kovemman luokan mettämies oli isäntä. Autti lähestyy, tässä on kiva tällainen pieni notkelma ja joki
joki menee tässä. En ikävä kyllä tiedä, että mikä tämä joen nimi on, mutta ihan kivan näköinen paikka. Ja sitten tuossa oikealle tulee Auttin Köngäs, kun noustaan tämän mäen päälle. Ja siellä on ihan kiva kahvila, siellä on tosi hyvät ja jättimäiset vohvelit. Jos haluatte vähän herkotella, niin käykääpä Auttin Könkäällä nauttimassa vohvelit. Ja sitten sen jälkeen menkää käymään siinä itse Könkäällä. Siellä on pirunätit kosket ja vanhat tällaiset tukinuittolaitteet siellä vielä pystyssä. Niin siellä on kiva käydä pyörähtämässä, varsinkin näin tosiaan, kun aurinkokin paistelee, niin mukava sellainen pieni välistoppi tähän Kuusamo ja Rovaniemi tai Posio ja Rovaniemi välillä. Nyt laskeudutaan tänne Vanttauskoskelle ja täällähän on hieno voimalaitos. Tai mä en tiedä, onhan tuolla karun näköinen betoni kasa, mutta tää on jotenkin hienon näköinen tää itse paikka. Täältä se tulee elektronia tähän meidänkin sähköautoon. En mä tosi pohjassa tiedä, tuleeko ne tästä, mutta täällä on voimalaitos. Tuolla vasemmalla on aika paljon alempana toi vesi. Se ei ihan tästä nyt näy, kun tälleen ajellaan, mutta tässä on melkoinen pudotus ja varmaan aika lailla sähköä tekee tää voimalaitos täällä. Me ollaan semmosia matkantekijöitä, että meille se matka on melkein yhtä tärkeä, tai ainakin mulle saattaa olla jopa tärkeämpi kuin itse se määränpää. Ja pitää aina, tai reissulla on aina tiettyjä pakollisia pyssäyksiä, ja yksi on täällä Vantaksella tämä K-Marketti. Tässä on kiva käydä ensinnäkin vessassa, mutta täältä on pakko aina ostaa se samalla pikku purtava. Aikaa kuluttaa. Tuossa on pöydät tuossa niin jos haluaa evästä syö siinä vähän enempikin ja näin, niin tässä on kiva stoppipaikka. Eniakissahan toi langaton lataus löytyy täältä keskikonsolista. Tää on itse asiassa Elrogissa sama sisustahan näissä on. Ja tää langaton lataus Eniakissa, no ei se hirmu tehokas ole, mutta kyllähän tälleen kun muutaman tunnin ajelee, niin ihan hyvin akku latautuu kuitenkin. Ja kaikki se on aina eteenpäin. Mulla puhelimena on iPhone 17 Pro Max ja tää on sen verran iso, että tää tuntuu, että tää tänne sujahtaa aika hyvin ja se pysyy myöskin paikallaan, kun mulla on tässä tämä MagSafe-kotelo, niin tää lataus ei myöskään katko ja näin, niin tää niin silleen toimii hyvin tässä autossa. Puhelin toki lämpeää jonkin verran, mutta semmosia ne langattomat lataukset on. Sitten sellainen vinkki, mistä itse tykkään, voi olla, että moni nauraa meikäläiselle, mutta so not, niin mulla on tässä autossa kännykkäteline. Eli tilasin mistä se nyt oli? Temusta. Se, joka ei ole mitään tilannut Temusta, niin heittäkö ensimmäisen kiven. Niin tää on Temusta tilattu ja tää teline kiinnittyy tänne näytön reunoihin ja tuolla takana on sitten ruuvi, millä se saadaan kiristettyä. Ja tässä on nivel sitten, sä voit tätä telinettä käännellä aika vapaasti ja jos puhelimessa on MagSafe niin kuin iPhoneissa, niin tohon kun nasahtaa, niin pysyy jämäkästi kiinni, ei töysyissä. Tää ei lähde irti ja puhelin on tuossa aina hollilla, jos sitä nyt tarvii. Toki on mainittava, että puhelintahan ei rassata ajon aikana, mutta mä tykkään, että puhelin on tässä niin kuin omalla paikallansa tässä niin kuin ulottuvilla. Että se ei pyöri tuolla avainten ja kivien ja puukkojen ja ties minkä sijassa, vaan se pysyy tässä näköisellä ja ei naarminnu ja näin päin pois. Eli hommatkaa ihmiset kännykkätelineitä autoon. Ei se ole mitään 90-lukua tai 2000-lukua. Se on 2020-lukua ja uudelleen muoti. Aletaan laskeutumaan tänne Rovaniemelle ja mennään tosiaan Ionytin laturille hetkeksi. Ei ole koskaan tullut tässä Rovaniemen Ionytillä käytyä. En kyllä tiedä yhtä, että missä se edes on, mutta tuosta kun kartasta katsotaan, tuo on varmaan jossain siellä markettien lähettyvillä. Täältäpäs ne näyttäisi löytyvän ja siellä on yksi auto Ionytilla latauksessa. Kylläpä kävi taas tuuri. City Market sisään ajo. Koko tämä tästä? Joo, sen verran meillä on rangea 150 kilometriä ja levillehän tästä ei ole enää kuin 174, mitä Navi tuossa näytti, niin eihän meillä tarvitsisi tässä paljon höröstellä. Mutta ladataan nyt vähän sen tätä virtaa, niin sitten kun päästään leville, niin ei ole sitten siellä niin kiire ajella
heti ensimmäisenä laturille. Tässä se varmaan on meidän paikka. Ja otetaanpa silleen oikeaoppisesti tällä kertaa, niin oikeaoppisesti oikea töpseli tuolta mööpelistä. No niin, pistetäänpäs auto roikkaan. Mitäs tää kyselee privacy settings? Rovaniemi, töpseli numero 3, pum, continue, order and pay. Pay, noin. Sitten se ilmoittaa, että ei muuta kuin johto kiinni. Ja oikeaoppinen töpseli tällä kertaa, niin tämähän hoituu nätisti. Auto liitetty ja siinä ne kättelee hetken aikaa. Aika kauan kestää tällä kertaa. Ja sieltä se lähti. 34 pinnaa akkua tässä aloituksessa, niin latausnopeus ei varmaan ole kuin pikkusen yli 100 ehkä. Nouseehan toi 134. 138, 151. Oho, 160. Ihan hyvä. No joo, tämmöisellä latausnopeudella niin varmaan joku vartti riittää, niin ei tarvitse kauempaa jähiä ja jatketaan matkaa ja sitten me lähdetään tonne Giganttiin tai Poveriin, pitää ostaa uusia mikkejä, kun tää DJ ei tunnu oikein hyvin toimivan ja sitten kun lähdetään kuvaamaan leville haastatteluita, niin tarvitaan 2 mikkiä, niin pitää ostaa uutta kalustoa ja sen reissun jälkeen lähdetään syömään ja sitten jatketaan leville. Siellä on jätkä kynttilä, komian näköinen silta. Nyt ei vaan keritä tällä reissulla sieltä kurvailemaan. Mä oon asunut Rovaniemelläkin muutaman kuukauden, tai oli se joku 90 kuukautta ehkä. En osaa Rovaniemestä sen kummemmin heittää tarinaa kuitenkaan. Se oli niin lyhkäinen visitti kuitenkin ja ei tullut paljon kummosempaa silloin touhuttua. Toki täällä on tullut käytyä aika useasti täällä Rovaniemellä, kun ollaan asuttu tässä lähellä niin kuin muutenkin, mutta tää Rovaniemi on vähän silleen, että en oikein tunne täältä näitä mestoja niin sanotusti. Mutta joo, oltiin tuossa hetken aikaa latorilla ja nyt jatketaan tonne. Käydään katsomaan Powerin mikkitilannetta ja jos ei ole hyvä tilanne, niin sitten jatketaan Giganttiin. Mä tuossa netistä etukäteen kattelin, niin kummassakin myymälässä kyllä mikkitilanne on luvalla sanoen jopa surkea, mutta käydään nyt kurkkaamassa, jos siellä myyjät jotakin keksis. Google Maps ilmoittaa, että tietyö kyllä vielä täällä tosta pum, niin autetaan siinä kanssakulkijoita reaaliaikaisella tilannedatalla. Täältähän tuo Poveri löytyy. Vihdoin ja viimein. Täältä sitä tullaan. Missä täällä on sisäänkäynti? Tulteko me täältä takaoven kautta niin sanotusti? Ei muuta kuin auto siihen ja Poverille. Mä muuten tykkään ajaa auton aina sitten ruutuun peruuttamalla, että mun mielestä se on kiva lähteä liikenteeseen, kun pääsee suoraan eteenpäin. Ja niinhän ne tekee nämä viranomaisetkin, poliisit ja muut, niin ne ajaa auton aina siihen hollille, että jos tulee tiukka lähtö, niin pääsee saman tien liikkeelle. Niin mulla on tässä vähän tämmöistä samanlaista ajatusta. Mutta nyt Poveriin, kiitos. Tuossa oli Rovaniemellä pientä seikkailua, ei löytynyt mikrofonia mistään. Ja olisi käyty Prismalla buffetissa, mutta se oli kiinni. Aukeaa joskus heinäkuussa ja Mapsikin ajetti välissä vähän hassusti ja kuljettajakin ajoi välissä vähän hassusti ja kaiken näköistä. Mutta nyt ollaan menossa leville. Meillä on 163 kilometriä matkaa ja me ajetaan tätä, onko tämä nyt Ounasjoki, mikä on tuossa vasemmalla puolella, eikö oikealla puolella, niin me ajetaan Ounasjoen eteläpuolta ja tää on mun mielestä kivempi reitti ajaa tonne leville kuin se joen pohjoispuoli. No nyt kun ollaan ajettu tässä kohta puoli varmaan 1000 kilometriä, katsotaanpa muuten miltä se näyttää. Eli 973 joo ja siihen kun lyö vielä 30 kilometriä, niin about 1000 kilometriä tässä on työnnelty. Niin nyt on hyvä viimeistään aika mainita, että tämä video ei ole sitten millään tavalla kaupallisessa yhteistyössä Skodan kanssa. Vaikka mulla on tällainen Skodan hieno EV-Lounge-lakki ja Skodan lasit, niin tää ei ole mikään kaupallinen yhteistyö. Ne on mun meikäläisiä omia releitä ja käytän näitä ihan vapaaehtoisesti. Niin kuin muun muassa tätä Skodan juomapulloa, niin tän olen saanut ja nyt otetaan Skodan vesipullosta ryypit.
Ai, kylmää vettä, hyvää termari. Tässä Leviä lähestytään 77 kilometriä mökille matkaa ja välissä sateillut vettä, niin kuin tälläkin hetkellä tässä satelee. Niin tulipa mieleen, tässä Eniakissa on nämä ensiasennusrenkaat, eli Pirellin Scorpio kesärenkaat, 21-tuumaiset. Niin täytyy sanoa, että onpas hyvät renkaat. Nämä on vähän äänekkäät, varsinkin kuluneella asfaltilla, mutta se mikä on hyvä, niin vesisatteella näissä tuntuu olevan ihan sairaasti pitoa. Ja vaikka olisi uria ja siellä vettä vähän reilummin tai sit lätäköitä, niin tämä menee kyllä nätisti niiden yli, että en ole ainakaan vielä huomannut, että olisin saanut Eniakin vesiliirtoon. Sen perusteella niin voin kyllä näitä suositella kesärenkaiksi, koska no niin. Koska mun mielestä kesärenkaiden yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on nimenomaan märkäpito. No, melukin jos on alhainen, niin on toki aina parempi, mutta kyllä mä haen sitä turvallisuutta tälle sadekeleille, niin Scorpiot on hyvät, mä tykkään. Joo, tuosta vesisatteesta ja lasinpyyhkiöistä tuli mieleen, kun ne tuossa viuhtasee, niin jos sallitte vertailun, kun mä aikaisemmin puhelin, että mulla on Tesla Model 3 ollut aikaisemmin, niin puhuin muun muassa siitä autopilotista ja näin, niin pakko kyllä lisätä siihen samalle listalle versus tämä Skoda, niin nämä tuulilasin pyyhkiöt. No toki tiedän, että Tesla-harrastajat tietää tämän jo, mutta jos Tesla ei ole vielä tuttu, niin näissä Model 3 ja taitaa olla sama homma Yssäkin ja myöskin näissä uusissa malleissa, mitä nyt on ulkona, niin nämä lasinpyyhkiöt toimii kyllä luvalla sanoen aika huonosti. Eli esimerkiksi meillä se Model 3, niin kuiva talvi pakkaskeli, niin lasinpyyhkiöt lähtee vain yhtäkkiä viuhtomaan ja aika nopealla rytmillä vielä viuhtomaan päälle. Kuiva asfalttitie, talvinen kuiva keli, niin miksi lasinpyyhkiöt lähtee päälle? Tai kesällä vesisatteella pikkusenkaan ripsii vettä, niin se saattaa lähteä melkoista vauhtia niitä pyyhkimään sitä vettä pois. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos on kova vesisada, niin se saattaa pyyhkiä sille rauhallisesti. Et kun Teslan lasinpyyhkiöt niin toimii jollakin lailla kameran avulla ja sitten näissä muissa autoissa silleen perinteisesti on sellainen sensori, joka aistii, että onko siinä vettä vai ei. Niin se Teslan kameratoteutus on kyllä surkea ja olipa kyllä niin ärsyttävää se ajella se Tesla, kun lasinpyyhkiöt eli niin sanotusti omaa elämäänsä. Ihan kamala juttu. No sitten tää Eniakki, niin tässähän nämä pyyhkiöt toimii niin kuin pitää. Näinhän nämä lasinpyyhkiöt on toimineet jo varmaan 100 vuotta, eli siellä on sensori, joka tutkii, että onko lasilla vettä ja se pyyhkii sitten niitä laseja tai ei. Näin se pitää toimia. Että miksi Teslan pitää lähteä rikkomaan tai muuttamaan sellaisia toimivia asioita? Lasinpyyhkiöt ja toimintojen siirtäminen tuonne keskinäyttöön, miksi Teslan pitää tällaisia juttuja, toimivia ratkaisuja, niin huonontaa. Ja sitten kun mä ymmärrän, että ihmiset tykkää autosta noin muutoin, niin sitten ne keksii sellaisia vaihtoehtoisia ratkaisuja, millä nämä muuskin ihmeelliset päähänpistot niin laitetaan kuntoon. Eli erilaisia nappeja porukat on lisälleet ja sillä tavalla saaneet toimintoja enempi vähempi palautettua siihen, miten ne on autovalmistajat tähän asti tehneet. Mä en ihan ymmärrä tätä touhua, mutta sallittakoon se muille. Täällä on nyt näköjään aikamoinen työmaa. Mitähän täällä oikein tapahtuu? Taitaa olla vaan tällainen silmänkääntötemppu. Täällä ei ollutkaan mitään isompaa härdelliä, vaan heltelli kaivaa piuhoja maahan. Olisiko peräti valokuitu? En tiedä. No joo, se siitä. Lasinpyyhkiöt toimii Eniakissa niin kuin pitää ja ne toimii kaikissa muissakin autoissa, pois lukien Tesla. Laskeuduttiin justiinsa tänne Kittilään. Tuossa välillä sateli aika rankastikin vettä ja kuten tiedätte, niin silloinhan se sähköauton kulutus nousee, kun vierintävastus kasvaa, eli kun on sillä vettä tiellä, niin enempi menee virtaa. Meillä on 102 kilometriä rangeja vielä jäljellä, niin ei tässä mitään huolta eikä hätää ole. Tämähän on kiva paikka tämä Kittiläkin. Kittilä kun aina saapuu, niin tulee mieleen toitko sen digiboksi.
No siinä nyt oli pari muuttuja. Onpa kyllä hiljasta. Siinä on K-lataus tuossa vasemmalla. Me ajellaan vaan siitä ohi. Täällä on sitten tuo S-kauppa. Mikäs toi on? S-Market. Niin S-Market, niin miksään S-Marketille ei ole tullut APC-latausta? Ja ainoa APC-lataus on sitten Levillä ja sekin on kuulemma, mitä tuolta Facebookista luin, niin se on korjauksen alla. Siellä on siellä kaupalla tehdään jotakin toimenpiteitä, niin APC-lataus on pois käytöstä. Niin tässä on hyvä paikka tähän S-Marketille niin tuoda muutamat töpselit. Mutta joo, Levillä ei ole APC-latausta tällä hetkellä käytössä. No, se päin meitä haittaa. Me mennään sinne Ionitille latailemaan, mutta sellainen huomio on tässä nyt tullut, kun on niin oikeastaan keskittynyt vaan tällä reissulla tuohon Ionityn latureihin, niin ei se vaan ole niin näppärää enää tää sähköautoilu silloin, kun sulla pitää käydä erikseen lataamassa ja sitten lähdet tekemään jotakin muuta. Sähköautoiluhan on ihan erilainen konsepti kuin ajelisi polttomoottoriautolla, koska entisaikaan, ja toki nykyäänkin vielä polttiksia on, niin käytiin aina tankilla, haettiin jonnekin huoltoasemalle tankille, ehkä vähän jopa syrjempään, ja sitten lähdettiin jonnekin toisaalle tekemään jotakin muuta. Kun sähköautoilu on ihan erilainen konsepti, eli sähköautoa ladataan joko kotona, tai sitten vaikka kaupassa, tai vaikka kuntosalin parkkipaikalla, tai kirjastossa, tai työpaikalla, tai ties missä, kauppakeskuksessa ja näin edelleen. Eli sähköautoa ei enää erikseen käydä jossain lataamassa ja sitten taas tehdään jotakin muuta jossain toisella, vaan sähköauto latautuu aina silloin, kun sä itse teet jotakin muuta, mitä sä kulloinkin haluat tehdä. Ja nyt kun me ollaan tässä Ionitilla latailtu tää reissu ja kohta ollaan Levillä, eli ollaan reitin toisessa ääripäässä, niin koska nämä Ionitit on aika huonosti sijoiteltu meikäläisen makkuun, niin kuin oli tuossa aikaisemmin jo puhetta, niin nyt on joutunut käymään sitten erikseen lataamassa ja sitten erikseen käyty jossain vaikka vessassa tai jotakin pikku purtavaa ostamassa tai jotakin muuta. Eli tämä sähköautoilun konsepti on nyt vähän muuttunut, kun tämä latauspaikat meillä muuttui tällä reissulla. Olipa pitkästi selostettu. Tähän oli muuten tullut liikenneympyrä, tätä ei ollut viime vuonna täällä Kittilässä. Enpä tiedä sitten kun se on kiva aina laittaa auto laturiin ja sitten mennä sinne kahville tai mennä sinne vessaan tai käyttää koiraa ulkona tai jotakin muuta, niin vähän tympäseekin suoraan sanottuna ajaa auto erikseen laturiin ja sitten taas mennä sitä jotakin muuta tekemään, niin ehkä tämä Ionity-käyttö saattaa jäädä tällä reissulla viimeiseksi, enpä tiedä. Mutta kuten on nähty, niin Ionity-laturit on ollut aina melkein tyhjiä, joten sinne on aina päässyt suoraan töpseliin roikkumaan. Ja niissä riittää myöskin virtaa, niin toisaalta matka on taittunut kyllä aika nopeasti, kun ei ole tarvinnut ihmetellä noiden latausten kanssa. Sitten jos olisi pysähtynyt APC-latauksella esimerkiksi Kajaanissa, siellä on APC-laturit, tai sitten jos olisi pysähtynyt Kajaanin Prismalla, siellä on myöskin APC-lataus, niin ne on aina ne töpselit siellä varattu, tai yksi tai kaksi sitten vapaana ja kaikki muut on käytössä, niin sitten sinne, kun menee viimeisenä sinne lataamaan siihen vapaaseen töpseliin, niin ei sitä paljon virtaa heru. Joten siellä joutuu aina notkumaan vähän niin kuin ylimääräistä. Niin, no ei nyt toki aina, riippuu kuinka pitkä pysäys meillä on, mutta siellä joutuu vaan aina vähän odottelemaan, niin ei se sekään niin kuin kiva ole. En tiedä. Tätä pitää pohdiskella yön pikkutunneilla. Ai, tästä kun ajaa Kittilästä ohi ja jättää tuon lentokentän tuohon taakse, tai tässä se on vielä tuossa sivulla, niin tuolla on kyllä makeet tunturit. En tiedä mitkä niiden nimet on, mutta tää on komian näköistä seutua. Tässä on niinku fiilis taas eikö nousee. Tässä on myöskin yksi tällainen legendaarinen näkymä täältä ennen Leviä. Kivan näköistä on kyllä. Ei oo enää lunta. Ja tässä kanssa legendaarinen kuvauspaikka. Mennään tästä sillan alta, että heilahtaa. Noin. Nyt on kuulkaa semmonen homma, että tässä pitää ruveta hörröstelemään. Meillä on 700-600 metriä tuohon risteykseen. Me ei ole koskaan, ollaanhan me tällä suunnalla kerran oltu. Lähdetään katsomaan, että mistä se meidän mökki löytyy. Semmonen homma, että tässä kun meillä tää mökki on täällä, jos täällä on niinku Levin keskusta tai Sirkan keskusta, niin
niin meillä on se mökki täällä ja tämä auton navi ajatti meidät tätä kautta tonne, kun me olisi voitu. Ja mun mielestä luonnollinen reitti olisi ollut tosta ajalla tonne noin. Mut joo, tää navigaattori ajatti meidät mun mielestä kyllä aika turhaa reittiä. Että olisi ajatellut tosta noin ja sitten tonne ja tosta noin ja tosta noin, mutta no nyt mä ajan tässä sitten vähän tämmöstä maisemareittiä. 5 kilometriä vajaa 5 kilometriä mökille. Kohta nähdään minkälainen se on. Joo, tästä melkein ollaan jo mökillä, mutta täällä on tietyömaa ja joudutaan kiertämään täältä tulevan jalkakäytävän tai tulevan pyörätien kautta. Ja aikamoista kinttupolkua. Isoja kiviä, teräviä kiviä, niin ei kyllä uskalla kovin työnnellä menemään. Ei tunnu kyllä kovin luksukselta tällainen reitti. Ja lisäksi niin tässähän menee kauan aikaa, kun joutuu täällä tyrräämään. Mihin me sitten täällä mennään? Totta se tästä mennään. Siellä on noi golf majat. Huvilat, mitkä ne on? Toivottavasti tänne olisi joku toinenkin reitti, että pääsisi tosta tonne niin eteenpäin ajelemaan. Ei tarvitse täältä tyrrätä jatkossa. Täällä on ainakin asfalttitie, niin eiköhän me täältä päästä sitten tonne Levi ja Sirkan keskusta. No niin, valmistaudutaan kääntymään. Täällä on kyllä Levillä, niin joka suunnalla rakennetaan. On kaivinkoneita ja rakennustyömaita ja ties mitä. Tuossa oli valokuitusen mainosta ja kaikkea. Täällä kyllä niin kuin tapahtuu koko ajan täällä Levillä. Mä tykkään Leville käydä. Tää on jotenkin kiva paikka. On tullut asuttua tosiaan, no siis Posiolta lähtöisin, mutta sitten on asunut myöskin Kuusamossa. Ja siinä Rukallehan ei ole Kuusamosta pitkästi, niin en mä Rukasta tykkää ollenkaan. Se on jotenkin silleen, siellä on vähän sellainen ilmapiiri, en mä tiedä, ei oikein tykkää, mutta tää Levi on kiva, tää on ihan toista maata. Jaha, siitä sitten käännytään ja se oli 16B. Mikäs tämä on? Mä ajan kattoi. 12. Näillä huudella se pitäisi ehkä olla. 16. Rovarakka, se on tässä. Ja B-huoneisto. Päästäänkö ihan tänne oven eteen? Ajetaan tähän, ei kerrota kenellekään. No tää on ainakin hyvällä paikalla, kun tässä on aika isosti mettää vieressä. Jos ei tuonne seinän taakse tule ketään, niin tämähän on aika hyvä paikka lomailla. Mehän lähdettiin tänne Juonitylle saman tien. Tyhjennettiin auto tavaroista ja lähdettiin laturille lattaamaan. Ja tässä on pikkuinen kävelymatka tonne kaupalle, mutta annetaan auto latautua ja kävellään tuohon S-Markettiin ja tullaan hakemaan auto pois. Siinä ajassa varmaan kyllä ladannut aika hyvin virtaa meille. Nyt muuten otin oikeaoppisesti ton vasemmanpuoleisen töpselin, mutta perrottelin vähän turhan pitkälle, niin tuo on juuri toi johto yltää ja pikkusen ehkä väännöksissä tuolta auton päästä, mutta siinä se nyt on ja ihan hyvällä teholla 145 kilowattia työntelee virtaa. Ja jälleen kerran niin ainoa auto koko kentällä. Siinä se RS paistattelee komeudessaan ja Levin auringonvalossa. Sitten me lähdetään kauppaan. Siellä muutamat jo kävelee tuolla vähän matkan päästä. Niin täällä Levin S-Marketilla niin melkoinen remppa menossa. Ja tänne on tullut iso toi S-Marketti. Paljon isompi kuin aikaisemmin. Löydettiin sieltä jopa aika makian näköisiä mansikoita. Tää on kyllä iso tää uusi S-kauppa ja en tiedä minne täällä tulee sitten ne APC-laturit, mutta melkoinen remppa täällä. Tai siis täälläkin. Nyt saavuttiin tänne Levin päälle ja tarkoitus olisi lähteä tuosta lompsimaan tonne ylös ja siitä ne lähtee roikaseen pyörällä. Tuosta kun itse lähtisi kokeilemaan, niin tuolla on tuo ensimmäinen mutka, niin varmaan siihen se matka tyssäisi. Ja tuossa näkee tuossa mittaristossa tuossa nopeuden alapuolella tuollainen vaaleansininen palkki. Se tuossa koko ajan kasvaa ja lyhenee ja se kertoo juuri siitä rekuperoinnista, että kuinka paljon se ottaa sillä hetkellä virtaa tuonne akkuun talteen.